Tekniikoita. Täältä revantti käy. Nyt lähtee osoitokari, tunne ja kasvus. Heikki. No nyt lähdet tekee käsivarsia. Eli nyt. Ja sitten mitä mä teen, niin mä otan täältä uken käden alapuolelta kans näin ja vähän vedän sitä liikkeelle näin. Nyt mä haluan tämän käden kuitenkin pois, niin se lähti sillä, tai siis en pois välttämättä, mutta jos sä pidät käden noin. Eli nyt jos sä noin, niin mä en pääse lähelle. Se on jääköppä käsi. Mä en pääse millään sinne lähelle. Nyt sitten tehdään tämmönen pikku, mä vedän ja tohon ei tarvitse kopsauttaa näin. Pyöstä kiinni. Nyt oikea jalka nivusiin. Sun oikeassa, eikö niin? Sitten istutte vaan perseellenne ja voitte seuraa tai nousette täältä ylös ja olette siellä. Se tulee ottaa rinnuksesta kiinni. Mä teen näin. Nyt pidät putkat järkkään tonne. Mennään liikkeelle tonne. Tai seuraa. Voi seuraa. Okei, siinä vähän puhutaan. Tosta kiinni, koukku, teissy, selästä kiinni, jalka tohon lonkalle. Sitten ei muuta kuin antaa mennä, vaan oma paino. Tää jalka pitää pönkkänä vaan tässä, muuten se tuli mun syliin. Ja lähdetti kaatumaan, ja tossa vähän tulee, niin sä lähdet mutoksa siitä liikaa. On kivo. Okei. Vastaa. Tonne. Tulee hyvin ylös. Eli puuväistö. Tonne, kattokaa nämä jalat jää ristiin. Polvi solarin paikalle. Ja koukku, koukku. Tänne taipeesta ylös. Jalat ristiin. Keskeltä akillesjänteeseen. Tää huuda kovaa, että sä menet sinä. Tonne. Ylös. Eli no atemit on sen takia siellä, että uke menee näin. Eli ikään. Huomatkaa taas käsi suorana, niin kuin siellä puukkotekniikassa. Tänne. Nyt mä en sitten potkaise täysin putoa sinne. Noin. Jalka tonne. Toivotaan. Hyvä. Kaikki.